Mistä me lähdetään etsimään ruoka-ahvenia tai jopa niitä todellisia körmyniskoja näin alkutalvesta? No, järvi ja meri eroaa toisistaan. Järvillä ahven on mennyt loppusyksystä syvempään veteen, jolloin järvillä ne parhaat alueet on semmoisia syvän veden lähellä olevia tasaisia hyllyalueita. Vähän järvistä ja olosuhteista riippuen eri syvyysalueilla. Merellä taas päinvastoin ahven viihtyy alkutalvesta aika matalassa, jopa todella matalassa. Eli mieluiten etsitään esimerkiksi satama-alueelta laitureiden ympäristöjä ja sitten merenlahtia, niiden päätyjä, matalia, jopa alle metrin vettä. Ihan kaislan sisälle asti, jos on harvaa kaislikkoa, niin kannattaa kairata reikiä ja kokeilla niitä parempia ahvenia. Jos tämä aihe kiinnostaa sinua, niin mene Kalastajan kanavalle, lue sieltä Ranniston Jarin kirjoittama erinomainen artikkeli alkutalven pilkkipaikoista, lataa puhelimeen karttaselaimen appi ja rupee etsimään kotona jo valmiiksi sellaisia paikkatyyppejä. Ja kun ne jäät tulee, niin sit singahtaa sinne vesille testaamaan. Kireitä siimoja kaikille, pilkkiminen on huippuhommaa. Moro!